Tervetuloa seuraamaan kolmannen viikon postausta. Tällä viikolla ollaan saatu erittäin mielenkiintoinen henkilö haastatteluun. Mainostoimiston toimitusjohtaja ja kouluttaja Matti Lassila. Mennään katsomaan, mitä haastattelusta saatiin irti. Mikä oli unelma ammattisi nuorena? Nuorena ajattelin, että haluan tehdä työtä piirtämisen ja kirjoittamisen parissa ja tein sarjakuvia lehdille. Ja jossakin vaiheessa minua jopa pyydettiin Walt Disneylle piirtäjäksi. No sitten teini-iässä ysähti päähän, että mainosgraafikko on se työ, jota mä haluan tehdä. Ja mä pyrin taidettavisen korkeakouluun, eli nykyisen Aalto-yliopistoon. Siellä mä opin todella paljon. Mutta sitten semmoinen taiteen tekeminen sinänsä ei oikeastaan kiinnostanut, vaan enemmän mä halusin kytkeä oman osaamisen tämmöiseen niin kuin osaan jotain kaupallista kokonaisuutta. Ja sieltä mä sitten löysin tämän oman elämän alueen, jota on tehnyt pitkään, ja se on todella mielenkiintoista. Toimit Matlas Oy:ssä kouluttajana. Mitä koulutat? Markkinointiviestinnän, myynnin ja kommunikoinnin taitoja. Ne taidot on meillä Suomessa hieman aliarvostettuja. Mutta niitä kannattaa kehittää, koska ne hyödyttää sekä yritystä että työntekijää itseään. Se on paremmin motivoitunut siihen työhön ja myös yrityksen toiminta on paljon kehittyneempää ja notkeampaa, kun asiakaspalvelu toimii. Siihen ei ole vaan kiinnitetty tarpeeksi huomiota meillä Suomessa, ja sitä mä juuri koulutan. Entä kenelle koulutusta tarjoatte? Koulutamme oppilaitosten opiskelijoita, yritysten henkilökuntaa ja johtoa. Erityisesti johdon kanssa työskentely on erittäin mielenkiintoista. Meillä on joukko asiantuntijoita, jotka olemme yrityksen johdon tukena. Tätä työtä teen Tulevaisuuden kasvupolut Oy:n nimissä. Opiskelijoiden kanssa työskenteleminen on sikäli erittäin mielenkiintoista, että siinä toimitaan tulevaisuuden huippuosaajien kanssa, jotka omaksuvat asioita nopeasti, eikä heillä ole vielä semmoista asenteellista painolastia. Oppilaitokset voivat ostaa meiltä räätälöityjä kursseja heidän tarpeisiinsa muutaman tunnin opetuksista pidempiin kursseihin, joissa on etätehtäviä oppimisraportteineen. Onko kouluttajille töitä tässä markkinatilanteessa? Kyllä kouluttajille on töitä, kun löytää oman niche-alueensa, siis erikoistuu ja osaa markkinoida erityistaitojaan koulutuksen ostajille. Jos ei osaa verkostoitua eikä osaa tuoda esille kykyään, niin se töiden löytyminen voi olla kiven takana. Olet myös mainostoimisto Pilotin toimitusjohtaja. Kerro hieman Pilotista. Olemme hyvämaineinen, taloudeltaan AAA-luokkaan kuuluva mainostoimisto, joka tekee sekä printtiä että hyvin paljon sähköistä digitaalista viestintää. Olemme myös digitaalisen markkinoinnin kärkijoukoissa. Olemme tehneet monia kansainvälisiä brändejä, mutta pääasiassa PK-sektorin yrityksille markkinointiviestintää. Itse aikanaan olin pitkään suurimmissa mainostoimistoissa avainsuunnittelijana ennen kuin perustin oman yrityksen mainostoimistopilotin. Millaista on toimia mainostoimiston johdossa? Jos oma ambitio kohdistuu nimenomaan asiakkaiden liiketoiminnan aitoon kehittämiseen, niin silloin tämä työ on todella kivaa, vaikkakin joskus kiireistä. Mainosalalla työskentelevät ihmiset ovat usein tunneihmisiä. Tällä alalla voitot on kaikkein makeimpia ja häviöt kaikkein karvaimpia. Mainostoimiston johtajan työ on tukea ja kannustaa tiimiä ja iloita silloin, kun ollaan jossain onnistuttu, ja silloin jos joku on mennyt pieleen, niin nostaa taas kohti seuraavaa hanketta. Millainen työllisyys on tällä hetkellä mainosalalla? Alalla on ollut paljon ylikapasiteettia ja osa mainosalan väestä on pudonnut IT-junasta. Uusia työpaikkoja syntyy, mutta hiukan erilaisille osaajille kuin aiemmin. Mainosalalla pärjää, kun ymmärtää viestintää ja ihmisten tunne-elämää. Voi sanoa niin, että tekniikka on oikeastaan renki. Isäntänä on se oma lahjakkuus joko visuaaliseen tai verbaaliseen ilmaisuun. Tässä oli kaikki taas tällä viikolla. Katsotaan mitä ensi viikko tuo tullessaan. Siinä asti moikka!